Tässä tulee laulu. Anna tästä taskulassi. Joku on. On Pasilla YouTube-kanava. Hän on mukava tyyppi. Hän on kehunut Henkkaa. Kun hän on Henk, minä olen käynyt Hakametsässä. Pasi ollut minun edessä. Pasi on mukava tyyppi. Tampereelta hän kannustaa Tapparaa ja Ilvestä. Pasi, sä on mukava ja sä voitit nyrkeilyssäkin. Mikä se on? Pasi, sä oot mukava henkilö. Sun nimikirjoituksen mä voisin ottaa käteen. Pasi, sä oot mukava henkilö. Tubettaja, tubettaja kaveri. Loppu.